Ja sitten vähän tilastoja. Tässä on pieni tykitys tilastoja, joita on kaivettu vähän Suomesta ja ulkomailtakin. Facebook on ehkä se, mikä on puhuttanut monia vuosia ehkä eniten nuorista. Ja varmaan ehkä tutuin tällä hetkellä, jos ajatellaan niin meille aikuisväestölle niin kuin sosiaalisen median ympäristöistä. Ja MTV3, tämä on nyt jo vuoden takainen selvitys. Hei, nyt on 2017. Kahden vuoden takainen. jo 2 vuotta sitten, niin tässä on haastateltu nuoria miehiä ja naisia, niin tässä on 15-vuotias, joka sanonut, että Facebookissa. No siis en viittinyt tykkäällä hirveästi, kun mulla oli mutsi mun Facebook-kaverina. Aina kun mä tykkäsin jostain, niin mun mutsi oli silleen, kuka toi on tai miksi sä tykkäsit tästä. Eli ehkä voisi ajatella tästä tämmöisen peilauksen siihen, että joskus 90-luvulla oli ostaripääty, mihin itse nuorena kokoontui, siis ikään kuin sosiaalinen media, niin olihan se sielläkin vähän noloa tai kammottavaa, jos näkyy, jonkun mutsi kävelee sieltä kauempaa ohi. Niin vähän semmoinen, että tavallaan kun nuoruuteen kuuluu hakea niitä omia ympäristöjä, opetella omanlaista tapaa elää, niin tässä me ollaan nyt vähän tunkeuduttu heidän reviirille ja ehkä he siksi myös on myös vaihtaneet sitä paikkaa. Kyllä, ihan varmasti. Tässä on 13-29-vuotiaat suomalaiset nuoret e-brändi Oulun kaupungin. Totta. Tekemä selvitys, ja ei ehkä mitään kauhean yllättävää tuossa tilastossa. No ehkä se olisi ottaa huomioon, että tuossa on hirveän iso tuo ikähaitari, että jos sit pilkko olisi pienempi ja ottaisi 13-15, niin se näyttäisi eriltä, kun sitten otettaisiin vaikka se 25-vuotiaiden otanta. Eli tuossa on niin laaja toi, mutta tavallaan ei ehkä mitään yllättävää siinä niin. Mutta uskoisin, että jos olisi vaikka nuoremmilta kysytty, niin esimerkiksi Snapchat olisi tuolla korkeammalla kuin näin isolla ikähaitarilla. Mutta nämä niinku tilastoikin voidaan katsoa monesta kulmasta, ja tässäkin niin Facebook on aika korkealla. Ja paljon kuulee puhuttavan sitä, että eihän nuoret enää Facebookia käytä. Niin kyllä ne käyttää, siis että tilit on olemassa sinne ja siellä käydään silloin tällöin. Joo, ja osa vaikka jos on aktiivisia jossain ryhmässä, niin sitten sitä tavallaan käytetään vähän semmoisen foorumityyppisenä. Mutta se ei ole ehkä enää se, niin kuin se trendikkään sosiaalisen median väline, missä kavereiden kanssa eniten pidetään. Kyllä, että seurataan mielenkiintoisia ryhmiä tai bändiä tai firmaa tai jotain muuta. Mutta tässä on mielenkiintoisen piirteen tai tilasto, kun kysytäänkin sitten nuorilta, että mikä on kiinnostavin sosiaalisen median palvelu. Tämä kyseinen tilasto on Jenkeistä, 12-24-vuotiaat on ollut kohderyhmänä. Ja tässä näkyy aika dramaattinen muutos. Viime vuoden lukuja ei ole vielä tullut, mutta jos katsotaan sitä edeltäviä 3 vuotta, niin esimerkiksi Facebookin kohdalla, niin 2013 niin 1/3 nuorista sanonut, että se on mielenkiintoisin sosiaalisen median väline, ja 2015 niin enää 14% sanonut. Ja voisin kuvitella, että nyt kun saadaan uusia lukuja, niin Snapchat olisi hyvin paljon niin kuin korkeampi tuosta 13%, ja tavallaan erilainen toi. Ehkä Twitter ei ihan... Ei Suomessa ehkä ihan noin korkealla ole. Peilaudu, että jos ajatellaan suomalaista nuorta, joka käyttää Twitteriä, niin on ehkä seuraa jotain urheilutähteä, bändiä. Poliittisesti aktiivinen. Joo, eli tavallaan joku agenda, miksi haluaa käyttää Twitteriä, niin ehkä Suomessa painottuu enemmän se. Mutta on kuitenkin isot, tai siis lukuja Suomessakin, mutta ei ehkä ihan noin isoja. Twitter ei oikeastaan Suomessa ikinä löytänyt sellaista niin kuin sosiaalista kanssakäymisen kavereiden kesken. Et se on enemmän, niin kuin sanoit, johonkin tiettyyn aiheeseen asiaan. Eli haluaa vaikka vaikuttaa tai olla perillä jostain jutusta, niin siihen niin kuin uutiskanavana myös käytetään. Ja näkyyhän se siis, kun katsoo vaikka Verkenkin Twitteriä, mutta ihan tahansa, niin kuin melkein mitä tahansa, vaikka nuorisotyön Twitteriä, niin enemmän se on sitä, että jaetaan niitä omia asioita, mutta kyllä. Ei siellä ihan hirveästi osallistuta keskusteluun. Niin, kyllä. Aiheesta. Ja ehkä tavallaan tässä se ton Facebookin kohdalla, niin myöhemmin käy ilmi sit niitä muitakin syitä tähän, miksi tämä on vaikuttunut näin tähän suuntaan. Joo. Toisaalta tässä on nyt kova kilpailu myös, että Facebookiin on tullut näitä Snapchatin ominaisuuksia ja Instagramiin on tullut Snapchatin ominaisuuksia, niin ehkä tässä myös vähän sitten katsotaan, että mihin se sitten loppujen lopuksi asettuu. Kyllä. Ja tällä hetkellä varmaan niin kuin nuorten keskuudessa, niin kyllä se on Snapchat ja Instagram, jotka kilpailee keskenään toistensa kanssa. Tässä on kysytty, tämä on taas Jenkeistä, 13-34-vuotiaat, ja jos saisi valita vaan toisen, niin kumman ottaisit, niin aika 50-50 menee. Niin, olisi kiva vielä nähdä, jos tässä olisi tämmöistä niin kuin jakaumaa, että onko tyttöjä ja poikia, mitä kukaan on valinnut minkäkin, koska siinäkin varmasti olisi jotain eroja. Mutta tämä on nyt tosiaan, että kumpi on kivempi.
Ja sitten saadaan vähän eroa, kun kysytään kumpi on coolimpi, kumpi on siistimpi juttu, niin siinä snappi vetää kyllä sitten pidemmän korren. Aika reteesti. Joo. Ja jos ajatellaan tällaista mutu-juttua tällä hetkellä, niin kyllä se varmaan Suomessakin menee, mitä nuorempi on, niin se Snapchat vie sen potin. Et tässäkin on kuitenkin iso ikähaitari, 13-34, keltä on kysytty. No sitten tilastot kun jatkuu, niin omien sisältöjen tuottaminen, tämä on nyt liitteen selvityksessä. Ja tässä on harmi, että tässä loppuu ikähaarukka tuohon 3-5, olisi mielenkiintoista nähdä vanhempiakin, mutta tässä näkyy jälleen esimerkiksi Facebookin kohdalla, että ei ne nuoret enää kauheasti sinne mitään tuota, se on se vanhempi ikäkolvi, joka Facebookissa huutelee ja kirjoittelee. Ja varmaan ne nuoret, tai mikä tuolla on, niin taas mutuna, niin se on sitten aktiivinen jossain ryhmässä, jossain harrastustoiminnan, oli mopomiitti tai joku tahansa, niin sitten sinne tuotetaan sitä sisältöä tavallaan siitä teemasta, jota se ryhmä käsittelee. Ei välttämättä tämmöistä meidän aikuisten tyyppistä, että join smoothien sisältöä, eli semmoista niinku arjen kuvausta ei välttämättä tuoteta nuorten osalta sinne. Niin. Mutta sitten nuori ikäpolvi, niin Instagram, Snapchat, sitä tämäkin tilasto näyttää, että siellä ollaan sitten aktiivisia. Kyllä, ja tuo Snapchat on tässä niinku huomattava. Joo. Aktiivisuus versus vaikka sit näihin muihin välineisiin. Ja näissäkin, kun katsotaan sitä nuorten käyttäytymistä, niin jos verrataan niinku meihin aikuisiin, niin kyllä se nuorilla on enemmän sosiaalista näissä. Et siellä käydään kommentoimassa muiden juttuihin, vastataan kyllä muiden juttuihin. Et meillä aikuisilla se on ehkä enemmän sitä, että vaan jaetaan kuvia tai annetaan sydäntä, mutta ei kauheasti niinku keskustella siis näissä ympäristöissä. Kyllä. Mitä se näkyy myös nuorisotyössä, että kyllähän meillä aika paljon niin sisällöt, Instassa varsinkin, niin se on sitä, että jaetaan diskomainos tai biljardipallon kuvaa, mutta ei siellä niinku keskusteluja tai halutakaan herättää ehkä niin, sitten, niin. Se tavallaan se postaus ei ole semmoinen, että siihen haluttaisiin kommentointia tai jotain muuta semmoista, tai täkätään tähän tai käytäisiin muille kommentoimassa tai tämä on semmoinen, että enemmän odotetaan, että tulee minun luokseni. Ja ajattelussa aika isot erot ikäpolvien, sukupolvien välillä. Kyllä. Ja se näkyy. Ja nuortenkin, siis otetaan kyllä nuortenkin sukupolveen, eli tavallaan siinäkin niitä ikäryhmiä niin on erilaisia. Ja se näkyy esimerkiksi tässä, tämä on Briteistä, ja tässä on verrattu aikuisia ja sitten 11-15-vuotiaita nuoria, ja kysytty viestintävälineistä, että millä tavalla haluaa kommunikoida tai kommunikoi mieluiten. Ja meillä aikuisilla niin yli 50% on puheluita ja sähköpostia. Ja sitten kun katsoo nuorten osuutta, niin noin kaksi ihan alinta viivaa, molemmat varmaan 1% luokkaa, niin on sähköpostia ja puhelut. Tämä on toisaalta taas semmoinen iso ammatillinen haaste, että jos ajatteleekin, että nuorisotyöntekijänä miten minut tavoittaa, niin yleensä siellä nettisivuilla on, että mimmi ja titteli ja sitten löytyy puhelinnumeroa, sähköpostia, katuosoitetta ja niin edelleen. Niin sitten jos ajatellaan, että mikä nuoresta on miellyttävin tapa kommunikoida ja viestiä, niin ei me ehkä siinä tarjota sitä miellyttävin tapaa. Ja fakta on se, että tämä ei tule muuttumaan missään vaiheessa. Eikä ole väärin, että he tekee näin vaan. Eli ehkä niin kuin me, jotka nuorten kanssa työskennellään, niin meidän olisi aika vähän muuttaa meidän ajatusta ja käsitystä ja tuoda esille niitä tapoja, miten nuori voi olla yhteydessä niillä välineillä, mitä nuori käyttää. Ja ne ei ole soittaminen eikä sähköposti. Ja toisaalta tässä on just se, että miten meidän työelämä tulee haastetuksi usein tämän lähivuosien aikana, kun täältä tulee nuorempia sukupolvia duuniin. Et tällä hetkellä meidän organisaatioviestintä nojaa hyvin pitkälle siihen, että sähköpostilla tiedotetaan asioista tai sovitaan asioita, järjestellään juttuja, mikä on toisaalta aika hidas kanava, jos sovitaan kokousta ja sulle ei käynyt, mä lähetän uuden ja niin edelleen. Että meillä on maailmassa jo autotehtaita, jotka on siirtynyt siihen, että yhtenä päivänä viikossa luetaan se sähköposti ja hoidetaan se asia, koska se on tehotonta työajan käyttöä. Eli myös semmoinen niin kuin organisatorinen juttu on tulossa tässä, että miten rakennetaan sisäinen viestintä, kun nuoret on näin. Toisaalta sitten jos ajatellaan, että me työntekijöinä tulisi olla mahdollisimman hyvin palvella meidän asiakkaita, niin toi mitä aikaisemmin puhuttiin, niin on tärkeämpi haaste, että miten me ollaan tavoitettavissa heidän tavoillaan, koska meidän tapa on kulttuurillisesti meille oikea ja heidän tapa on heille oikea, niin tavallaan kompromisseja pitää ruveta tekemään. Ja ennusteet näyttää siltä, että me vanhat ollaan se viimeinen sukupolvi, ketä sanoo, että puhelut ja sähköposti on tärkeitä. Että kaikki ennusmerkit näyttää siihen, että tulevaisuus tulee ihan olemaan toisenlainen. Niin kuinka kauan me vielä halutaan väkisin pitää kiinni siitä vanhasta ja hyvästä? Ja tämä näkyy monessa jutussa, että nyt on niin kuin
kaksi kesää sitten tuli ensimmäisen kerran näitä, että nuori ei ole tullut kesätöihin, koska nuori ei tiennyt, että se on saanut kesätöitä, kun siitä on ilmoitettu sähköpostilla. Ja kulttuurillisesti, jos ajatellaan, niin se sähköposti edustaa nuorelle sitä, jolla kirjaudutaan eri palveluihin. Eli ei välttämättä odotetakaan, että sinne tulisi jotain olennaista tietoa tai jotain, että sitä ei käydä silleen, puhelin ei blingaa, kun tulee viesti. Niin sitten on näissäkin kunnissa lähdetty miettimään, että miten tiedotetaan nuorille, että laitetaanko sitten WhatsAppiin viesti, että menen lukemaan sähköpostia vai mitä kautta viestitään, kun halutaan virallisesti pitkiä posteja lähettää, kun ollaan totuttu tekemään niin. Kyllä.